tilanteessa, että mua ei tarvita mihinkään. Mua tarvitaan sitten avuhetkillä, kun jos tulee jotain sellaista niin kuin kriisiä tai jos tulee jotain ongelmia tai jos pitää ratkoa asioita, niin siihen mua tarvitaan. Mutta tällä hetkellä mä oon sellainen ihan niin kuin vapaa matkustaja. Mä kutsun itseäni, mä sanoinkin tuotantomuille eilen, että mä oon sellainen savannin leijona tällä hetkellä, että mä patsastelen tuo vaan sille turkkipöröllään ja sitten en edes tee mitään niin semmoista järkevää. Savannin leijonana patsastelen siellä lentokoneen. Ja mun tuotantomuijat on nämä savannin naarasleijonat, jotka on kisallista. Siis tosi innolla mä
olisin ihan hirveästi hehkua ja kertoa teille kaikkea mahdollista liittyen tähän ohjelmaan, mutta kun ei voi. Mutta ei kun voi, niin minäpä kerron. Mutta tosi rakkauden äärellä ollaan. Meillä on niin ihania ihmisiä siinä, jotka etsii tosi rakkautta. Että mä oon vaan jotenkin onnekas siitä, että miten ihania tyyppejä meillä on sekä niin kameran edessä. Mä mietin eilen, kun me oltiin se meidän työpaikan keittiössä ja siinä on 35 ihmistä pyörä, jotka on mun alaisia, että oman alansa huippuja kaikki. Niin sitten on vaan sellainen, että vitsi, miten siistii. Että onko tosi siistii päästä niin kuin tekee. Ja jokainen antaa sen oman panoksensa ja osaamisensa sille omalle alueelle. Ja jos tällä ei voiteta pendloa, niin ei mitään. Joo. Kuulen tänne, kun lapseni me kastavat keskikerran. Kyllä on haastavaa ollut myös tämä, että kun skidit on kotona, niin on himppaan se vaikea tehdä näitä ASMR-videoita. Että kun heidät pitää aina hiljentää, vaikka ei osaa olla tosi hiljaa, niin silti välillä se meinaa unohtuu. Sitten ei kovin reilu olla sen. Mutta sitten jos meillä on lasten kavereita kylässä, niin ne ei ymmärrä tavallaan sitä hiljaisuutta. Heillä se hiljaisuus on semmoinen erilainen käsite, kun tässä pitää olla tietysti hiljaa, jos me tehdään ASMR. Niin he kyllä sitten mekastaa enemmän, niin se on tosi vaikeaa. Silloin ei oikein pysty tekemään videot, kun täällä on muita ihmisiä. Mun yksi kaveri on reissun päällä perheensä kanssa tästä lähialueelta ja mä oon käynyt kastelemassa heille kukkia. Ja sitten oli tosi huvittavaa, kun mä menin sinne ja siellä olikin yllättävän paljon kukkia. Sitten mä kävin niitä kukkia siellä kastelemassa ja puhuin itsekseni tietenkin kukille. Silleen, että ootpa se aika kuiva tyyppisesti. Ja sitten osa niistä kukista oli parvekkeelle nostettu, että ne on sitten saanut noita sadekuron ropsautuksia tuolta. Löysin yhden kukan sieltä pojan huoneesta, jota ei ollut muisteltu kastella ja se oli kuivunut. No, mä otin sen siitä sen kukan ja heivasin sen roskikseen ja sitten mä leikkasin siihen paperista sellaisen niin kuin kukan tilalle sillä lailla, että leikkasin yhden paperin ja toisen paperin ja sitten asetin ne paperit silleen niin kuin näin ristikkäin tälleen. Hauskaa olla toisen kotona ilman.
lentokoneiden niin kuin rush hour. Kaikki ne vetää tuolla niin kuin putkeen. Vähän ärsyttävä. No, tuolla ne menee. Taivassa auki. Kävin eilen kanssa jumpalla. Kello oli ihan aamujumpa. Mä menin ennen töitä jumpalla. Ja sit mä poliin sinne tuolla mun pyörällä, kun mun, meillä on nykyään vain yksi auto, kun me vähän tehtiin uudelleen järjestelyä, niin mulla on sähköpyörä ja mieltä on sähköaudi. Mä poliin tuolla sähköpyörällä sinne ekaa kertaa sinne salille, se on tokkeja kolmosen vieressä. Ja tota, mulla oli kännykästä navigointi päällä ja se oli tossa mun niinku semmosessa pussukassa tossa. Voi mitä. Eikä mä oikein voi editoida niitä poiskaan, koska
puhuttiin jostain, että onnistumista, kuinka suurella todennäköisellä onnistut tyypistä jotain, niin sitten se on sellainen 50-60. Se on siinä niin kuin jotenkin, tai miten tämä, en mä muista, jotenkin 50-60 se meni, tarkoitti siis sellainen puolet ja puolet niin kuin jollain tavalla, mutta sit, jos 50 ja 60 on, niin sitten se ei ole niin kuin 100+, vaan se on 110 välillä. No ja niistä kun sä sanot johonkin niin kuin 50-60, niin ei ne ihmiset ymmärrä, mitä sä puhut. Ei aukea Matti Nykäsen läpät. Sitten on ollut vaan se, että meneekö vaikka käyttää enää näitä tiettyjä laineja, mitä sä sanot. Toinen on se sitten, että mitä jos on nyt Mäki Kotkala mielessä. No pillu on se mielessä, mutta on hypätänyt ensiksi. Paikassa omassa elämässä.